Mennään sisään katsoa, ketä on mestu. Moro Helmeri. No moro moro HV Mohos. Täällä ollaan FSS. Kyllä. Kattokaa, siellä on kuulkaas potkulautaa. Ja potkulauta poikia. Potkulauta poikia. Suomen parhaat potkulaudat ja pojat. Me ollaan lähes Tampereelle. Kyllä. Tampereen Superpark-tapahtuma. Yes. Kommentoi, jos sä olit Tampereella. Joo. Piste, jätä tykkäys ja kommentoi. Niin kommentoi, jos sä näyt videot. Viimeksi Tampereella oli ihan sikajengiä. Katsotaan paljon nyt tulee. Koska siis viimeksi meillä oli se koko... Mikä se on se katsomo siellä takahuone, backstage, joo, niin olikin, tämä game plan, niin se oli aivan täynnä porukkaa. Katsotaan, toivottavasti jo saman verran. Tampere ei ole koskaan pettänyt. Ei. Meillä tulee tänään perussetti, demo, best trikki, ja kuvaillaan varmaan kaiken näköistä muuta, mitä tehdään siellä. Että joo. Katsotaan, mitä tulee. Nauttikaa. Yes. Okei, Jani, tee mulle joku temppu. Feels bad. Morostatko enää ikinä mitään? Jani, hei, kerro noista sun housuista jotain. Ei näitä näy. Mitkä housuista? Niin, ei näy jalkoja ollenkaan. Ei ole jalkoja. Meillä on sama vaatturi. Mikä se oikein nimi on? Vaatturi. Tailori. Mikä? Suutari. Jos sä käyt vaatekouluun, niin susta tulee vaatturi. Helmer kertoo meille. Tulee susta vaatturi. Tietää. Okei, nyt on Jaanin kendämät haalus. Mennään tänne Saanen skeden nurkkaukseen. Mä haluan nähdä kurbii flippi. Kassu kertoo sen verotustietoa tuossa taustalla. Kertoo miten Mandemy menee. Tosi hyvin, meillä on miljoonia. Ei oo miljoonia, meillä on nolla tilillä. Teidän pitää mennä ostamaan Mandem dekkikrippiä. Vaan Finnscooterista. Ja Kassu panee kypärä tällä kamalla. Niin, mutta meillä on tullut just video. Menkää kattoo Simple Session video. Linkis diskrep. Kaikki on tää tappunut. Okei. Hei, Saane tuli tänne mun kasaushuoneeseen. Täällä missä kuvataan kaikki Ave Moose-asetta jaksot. Se oli silleen, Moose, voit sä auttaa mua? Katso mun käsikrippe. Kattokaa, kaveri aivan rikki. Ehätää Moose blugaa uudet Districtin erittäin pehmeät. Soft. Mä näyttää teille nopea, miten käsikrippit asetetaan. Tää on tosi vaikea kohta. Näin. Sitten laitat ne tähän. Tää on itse asiassa vaikeampaa. Noin. Siihen näkyviin. No, tällaiset oikeesti otat vaan täältä sakset ja leikkaat pois. Heippa! Tässä on muuten hyvä juttu, että nyt kun käsikrippi heitin, sulle täällä baareen, niin saat sille, en mä tätä ikin saa. Laittakaa se tälle maahan, jalkojen väli ja vedä. Pull. No, sieltä lähti. Pystyy vielä käyttämään. Odi. Lifehack. Okei, sit gripin asennus. Mä kaikissa Ave Moose-asentajan jaksossa mä laitan täällä kompuralla. Meillä on tämmönen ilmapistoli. Mut tätä ei löydy ihan joka kodista. Niin on hyvä olla sellainen, tiedätkö, katukonsti, street-konsti, niin kuin Moose sanoo. Resume, hiuslakka, erittäin extra strong freeze hold, fast drying, long lasting hold. 5/5. Suihkutetaan tänne sisään. Nimenomaan jotain hiuslakkaa, jotain tällaista, ei mitään saippuvettä, koska se jää vaan pyöri. Sinne. Oikein kunno. Ah, ihana tuoksukin. Siellä on gripit. No niin, nyt on gripit asennettu. Ei ole reikiä. Oi, kyllä täällä tänään. Kommentoi tuohon alas, jos sä haluaisit nähdä Ave Moose-asentajan jaksoi niin kuin lisää. Se on ollut vähän tauolla. Me tarvitsee vähän supporttia, että me jaksaisin tehdä niitä. Kommentoi tonne, jos haluat nähdä niitä. Voisi tulla tänne vähän kasaille teille komplittiin. No niin, pitkä matka ollaan tultu jo. Nyt ollaan Hyvinkään ABC:llä. Käydään hakemaan vähän safkaa. Moro. Mitä et nyt syödä? Buffetti. Hei, täällä on joku lätkäjengi. Kärpät. Hyvinkään kärpät. Ai, mauttavaa, maittavaa oli. Nyt on tauko pidetty ja matka jatkuu. Helmeri, mitä sä söit? Hyvää kanaa. Syökää kanaa, sano possu. Ja mä söin kyllä possua. Oh no! Tässä on enää, me ollaan melkein puolessa välissä. Ei nyt ihan, mutta. Kohta, täällä on kylmä. Mennään auto. Nähdään kohta. Putsu! Alright, täällä ollaan
Superpark Tampereen tai Särkänniemen päkkärille. Täällä on huikee studio, katsomo, fläppitaulu, kaikkee. Lähetäänkö hemmi testaa musavehkeet? Lähetään vaan. Ja katsotaan, jos porukka haluaisi jopa game planin, legendaarisen game planin. Täällä on aikaisemmin pidetty. Joo, täällä on puitteet siihen. Joo, käydään kysy. Okei. Haluatko sä tulla game planin mukaan? Ai ai, no neljäs kerta todesen. No ei, ekalla, joo. Moi Jani. Täällähän on paljon ihmisiä. Hyvänen aika. No niin, aika huikeet. Te olette kaikki tullut tänne gameplaniin varten. Meidän pitää vähän suunnitella tässä Finnscooter-tiimin kanssa, mitä me tehdään tänään täällä. Tussi, vihreä on päivän väri. Aika kuivaa. Eikä vaihdeta väri. Ei ollut ehkä... Jatko parempi. Super... Park ja... Tampere. Hieno käsi olla. Kiitos. Mun äidinkielen opettaja antoi mulle siitä 10. 100. 10/100. Oli. Okei. Tästä alkaisi demolla. Tuttuu tyyli. Laitetaan tohon demo. Mitäs tiimiläisiä meillä on täällä näin? Nostakaa kättä pystyy. Muutama muukin käsi. Uusi tiimiläinen. Tiksi täällä hei. Joo, Tiksi on kans. Joo. Kyllä. Tähän on delfinaario, niin kuin kaikki tietää. Tää näyttää jotenkin about niinku näin. Tällainen iso L. Näin. Street puoli. Mä vaan kirjoittaa sinne ST, niinku street. Urbi, lattireili, minikaari, oli aukko. Tässä oli semmonen jyrkkä kaali ja wall ride ehkä tossa. Silleen kahteen osaan, että on niinku street puoli ja sitten park. Mä kirjoitan tänne P niinku park. Jokaa koolat kasanelle joku flattireili temppu. Fible, Smith, Brie. No siitä flattireili. Tosta noin Fible, Smith, Brie. Kassulle joku, kassu. No se temppu. Kassulle joku temppu. Joo, kassulle tähän seinään. Kolmonen vippi. Kolmonen vippi ulos wallridista. Se kuulostaa hyvältä. Joo, se on kassulle aika hyvä. Pitäkää huolta, että nää temput tulee. Kassu tulee täällä, ne ottaa vauhtia. Hän onko se wallride ja kolmonen vippi ulos. Se on sit hima. Se lähti ulos samat. Meillähän on sellaisia parkkihaita täällä mukana. Mä haluan nyt parkki delfiini. Niin parkki delfiini. Aika hyvin sanoit tällöin. Hauska juttu. Antakaa meidän parkki delfiineille joku sellainen temppu, mitä ne ei osaa. Tuplapleiri. Kyllä. Joo. Tuleeks yks? Joo. En vähän joutu miettiä. No, noin. Mites palelle? 360 brii. Okei. Se on aika helppo. 360 brii vip. Mitä? Mistä sä teet? Flyout, niinku tähän. Veetillä joku tämä. Vippi. Monta vippiä? Kuinka monta? Yksi. Niin. 11. 7 huudettiin. 6 voisi olla mahdollinen. 6 vippi. 6 vippi. Missä, mihin sä teet? Ootteko te tyytyväisiä 6? Ei. Joo. Puuli. No vaikka... Flätillä. Okei. Flätille. Mä haluaisin kans jonkun tempun vielä. Tähän. Joku grinditemppu tähän letkeen. Ihan niinku... Femma Kassu. No se Femma Baari. Lähtisikö? Pitäis sekä se Femma Baari. Lähetään sillä. Lähetään sillä. Se oli tyhjä lupaus Kassulta. Niin, se oli tyhjä lupaus. Näin se on aina lupaus. Tällaisia Kassua tai tytöllekin aina. Voidaan lähteä koittamaan, mä pakosti onnistun. Mutta. Ja tämän jälkeen palkintojen jako. Sitten meillä on paljon heitettävää. Mulla on täällä kassi täynnä tavaraa. Mä voin jakaa teille. Mut hei! Annetaan Mooselle iso käsi tästä. Tää oli hieno presentaatio. Kyllä. Tää parkille vaan aloitetaan demo siitä. Ja ottakaa laku suuhun ja näin se. Hyvä meininki. Hyvä laku, hyvä meininki. Kassu! Missä Kassu paljon? Kassu! Tässä vähän. Oho, ja sieltä tuli skuuttikin tyylillä. Veti tuuttiin. Näytkö merkkejä jotain? Joel Karho, yes! Kassu palee!
tepun palkinnon. Mutta ennen sitä me halutaan palkita kolme tsepparia. Jes, kättä yhteen Alille! Joo. Onneksi olkoon. Viili, kättä yhteen Viilille! Kyllä. Käy nappaa voitteet tänne. Saakku, kättä yhteen Saakulle! Joo. 60 priin ja 7 menee tänne näin. Oot tuolla kättä yhteen. Kyllä. Akku! Kyllä. Hei, tässä on meidän kaikki voittajat tällä hetkellä. Kättä yhteen! Ei, sulla on yksi kysymys. Mulla olisi yksi kysymys. Okei. Haluatko sitä heitettävää? Joo! Mä en puhu mitään. Haluatko sitä heitettävää? Joo! Okei, olen yhtä heti sanonut. Watch your boy. Yes, Cena. Mitä? Onks meillä disko täällä? On linkki. Ota huikko. Mennään ykkösen. Superbileet. Kat. Missä me ollaan? Pää jääty. Aamme voi Moose vinkki. Jos sä tuut tänne superparkkiin, ota tämmösen slurpi. Älä vedä ykkösen liikaa, koska tulee aivot jäätyy, tää on kylmä. Ja kysyit, missä me ollaan? Me ollaan Superparkin synttärimäkkärillä. Huikee. Kiitos Superpark. Kiitos. Pakko mainostaa. Jos sä vietät synttärit ja sä haluat kutsua sun kavereita, tulkaa Superparkiin, koska täällä pystyy... Mä haluaisin viettää mun synttärit. Niin, kato. Täällä on meidän synttäriporukka. Paljon onnea kasvaleen. Paljon onnea. Jos sulla on synttärit ja sä tuot Särkänniemeen, niin tuu viettää tänne sun synttärit. Onko Superissa tämmönen huono? Niin, joo. Superparkin synttärisetti. Erittäin hyvä. Ave Moses suosittelee. Slurpit suuhun ja bileet käytiin. Oliko siellä tollasta? Ihana vuohenjuusto salaatti. Näytä vähän burgeri, eikö mikä se on hodari. Ai. Ja kanapasta. Ja hodari. Ja mitä sulla oli vokki? Joo, satai vokki. Ei mun hyvä. Sulle jäi vähän nälkä. Mä sanoin, että kerran. Kato, sieltä tulee. Kana teriyaki wok. Wok it like a toki. Näyttää aika hyvältä. Kyllä sanoisin, että kiitos. Nishihaha, sanois kiinalainen. Ai, no niin, niinhän se sanois. Ei siinä, nyt syödään ja sitten kotiin. Konnichiwa. No niin, moro. Hei, me oltiin niin fiiliksissä Superparkin ruuista ja sitten koko niinku tapahtumasta. Et me unohdettiin kuvata kokonaan outro tälle videolle, niin mä ajattelin, että kuvataan nyt sitten outro täältä Finnscooter-kaupalta. Tosiaan, kiitos kaikille, ketkä on kattonut tämän video. Kiitos Superparkille, että saatiin järjestää Tampereella pikku tapahtuma. Ja kiitos kaikille, ketkä tuli sinne mestoille. Toivottavasti olette tykännyt tästä. Jättäkää jotain mukavia kommentteja meille, koska kommentteja on aina kiva lukea. Mutta mulla olisi jotain pientä infoa lisäksi tässä näin. Finnscooter tulee olemaan nyt keväällä tosi aktiivinen. Ja meillä tulee paljon kaikennäköisiä tapahtumia ja kaikkea muuta siistiä. Niin ainakin nyt isoin, nyt mikä tulee, mikä nyt on mielessä, niin winterjamit. Meidän jokavuotiset winterjamit.
Winterjamit tulee tänä vuonna ole 9.3. ja nehän järjestetään totutusti Vallissa. Eli 9.3. lauantaina Vallissa. Siellä tulee olemaan perussarjat, alle 14 avoin sarja ja varmaan pro-sarja, miten nyt yleensä on ollut joka vuosi. Eli tulkaa silloin mestoille. Sen lisäksi tulee olemaan paljon Superpark-tapahtumia. Ei tiedetä vielä, minne mennään ja milloin, mutta me pidetään teidät kyllä ajan tasalla. Muistakaa seurata meitä Instagramissa, @finscootershop. Sinne me laitetaan kaikki info kyllä sitten, että missä ollaan ja milloin. Sen lisäksi mä oon miettinyt, tässä lähiaikoina olisi makea järkkää jonkinnäköinen live bestrikki Vallista, siitä niin kuin hänkkäobstakkelilta ja siitä kurbista ja siitä letkeltä. Mutta siitäkin tulee vähän infoa sitten myöhemmin, mutta tällaisia juttuja olisi niin kuin tarkoitus tehdä. Mutta joo, siinä oli varmaan tärkeimmät, ei mulla oikeastaan muuta. Eli paljon tapahtumia tulee, pistäkää kalenteriin ylös jo toi Winterit ja katsotaan, koska me järkätään se live-tapahtuma. Ja Superpark-tapahtumia tosiaan. Kiertue kulkee eteenpäin ja kierretään mahdollisimman paljon eri supereita läpi. Mutta ei siinä. Tää vlogi oli tässä ja jatketaan taas seuraavassa videossa. Moro moro!